Ensin uhataan sinua ja koiraa ja sitten pelkästään koiraa, niin se on uusi tilanne sitten. Onko sattunut mitään sellaista, että sä oot joutunut jättää se vaikka siva eteen köytettynä yksikseen odottelemaan ja itse käynyt sivassa ostoksesta? Eli se ei ole ollut yksin köytettynä lyhyessä taksissa. Joo. Okei. Ja Milo oli? Milo, jos moikka. Tervi. Alaikäinen. Oot lähtenyt. Vietäkö vähän hauskaa? Ja vähänkö vietäis hauskaa? Oot, se on mulla hyväkin. Nuke. Mistä sä oot sulkut? Mistä sä oot sulkut? Mistä sä oot? Mitähän koko pörinä? Älä nyt ranskaa vesseen. Ranskaa ei tullut sinne omia. Kettuja saa. No nää voiti. Edellisessä on hanskaa kun ei ole voittais. Ei kun mä olin. Aha, ei ihan sama. Läpsä puolella. Ihan emännälle. Tämä ohmanumero on nähty. Se on emännä omaa nyt. Tai sitten se leikki kunnolla tai sitten se ei leikki ollenkaan. Ei oteta. Lähdetäänpä kattoo parempia vehkeitä, tai sit näyttää minua voimasta. Niin tyypillinen Milo. Niistä harjoittelusauksilta.
Ja takaisin. Ai. Ei, se painoi se aivan täysin. Elikkä se peittää sen niin vahvasti. Onko se nyt se? Petoli kauan. Ehkä paremmin se. Oliko toi jotain? Aha, epäkusaasi. No niin. Joo, eka ei kävi. Niin, saa kuukata tutkia hajuutka. On kuseet.
tää kovin porotella pitää muuta koskaan ollut. Kuvahan tämä. Laukkauksesta sen verran siihen tuli reaktiota, joka kylläkin laimeni, että kokemattoman piikkiin meni plusmerkkinen. Juoksetpäästöjen suhteen koiralla ei ole ongelmia. Se on juoksetpäästöä tuossa alussa ja kaikessa sen jälkeen maininkin tilanteessa edelleen säilyy hyvän että siinä +3. Kovuus, pehmeys. Eli minkälainen muisti tällä Milolla on toiselta varsin huono muisti. Jos sitä säikäytetään, se aika nopeasti unohtaa asiat ja pystyy sitten kohtaamaan tilaisuuden tullen uudestaan sen asian, mikä sitä säikäytti ottaa. Joo. Tuossa haalainen pesärakkassa jo käytännössä on supottu vetäisi sitä vähän hainoa, mutta se pikkasen niias siinä on, niin sitten ei siinä ihmeeltä ole ja tunnurihan mennä päälle ja vyöryä, kun se ei sitä katsella, mikä se toi on. Eli +3 kohtuullisen paljon. Saattaa arjessa olla niin, että kuulo ei ole paras mahdollinen. Joo, ei. Siinä myös huono kuulo niillä temperamentti nyt ei tarkoita sitä, miten nopeasti käpälät liikkuu, vaan enemmänkin sellaista mielenvilkkautta koiralla. Eli miten vilkasti se asiat ottaa vastaan, miten oikea-aikaisesti, oikeasuuntaisesti, miten se pystyy lisäämään ja itse vastata, jos se tuotetaan ärsykettä lisää. Ja tämä kaveri on silleen vähän jännittävä, mutta tälleen varsin loivaliikkeen, niin mitä tapahtuu, sitten valitaan tarjoamaan, niin se pikkasen miettii. Se ihan ensimmäisenä syöksymään tulee vaan se pikkasen miettii. Ja se tekee sitä, se pienen ajatus sillä tekee sitä kohtuullisen vilkkaan +2. Hermorakenne. Tuo vinkuminen ja alussa kun ei mitään tapahtunut, niin silloinkin piti vähän tepata tuossa, että sillä pikkasen on semmoista, että se kuormittuu asioista ja ihan hetkessä se ei niitä unohda. Se nousee aika korkealla, se ei ihan heti pysty nollaamaan itseänsä. Eli se tekee sitä +1 hieman rauhoittua. Niillä hyvin mennään. Ne on hyvät arjehermot, kyllä niillä pärjää. Taisteluhalu, se tarjoaa kivasti sitä vääntöä. Se ei pysty sitä sillä tavoin pitämään ja lukitsemaan ja nauttimaan sitä. Siinä on pikkasen semmoista piirrettä, kun se ottaa kapulista kiinni, siinä on semmoista niin näpsimistä ja jäytämistä, mikä tekee sitä semmoisen hivenen hermostuneesta. Se ei tuota sille sellaista suurta mielihyvää, kun se parhaimmillaan tuottaa. Eli silloin se taisteluhalu siinä kapulalla on kohtuullinen. Se tarjoaa tuolla vääntöön muuallakin. Kaikkeen mihin se tarjoaa vääntöön, niin pitää tulla aika lähelle sen ärsykkeen, kun se tarjoaa niin kelkalla kuin tuossa puolustuksessa kuin seinälläkin. Eli se pitää sen fundeeraamishetken, miettii vähän ja sitten alkaa tarjosta touhua. Puolustushalu, miten se sinua puolustaa. Sen verran myöhään se aloittaa ja sitten se vetää siinä lopussa taakse, eli se on silloin +1 pieni. Plusmerkkinen sekin. Terävyys, miten se itseensä puolustaa, kun sitä uhataan. Sama homma, eli aika myöhään aloittaa, ottaa kyllä kantaa, mutta sitten ihan lopussa, kun uhka kasvaa liian suureksi, niin sitten vetää liinat kiinni ja sanoo, että okei, en mä edä. Eli se on +1. Mutta kaikissa näissä molemmissa sekä puolustus että terävyydessä tärkeintä on se, että se on rehellinen koira, vaikka se itse siinä säikähtää ja käy kierrot, kyllä siihen hyökkäjä voi mennä heti. Eli sillä ei ole mitään jäljelle jääviä kostonhimoisia tuntemuksia hyökkäjää kohtaan. Joo. Toimintakyky, semmoinen itsenäinen rohkeus, mikä Milolla on, eli sitä katsotaan 2 kohtaa. Tuossa kelkalla, sitä uhataan kelkalla ja pimeässä ei uhata millään. Siellä ei ole muuta kuin pimeässä, mutta siellä se mielenvilkkaus on ainoa keikko ja mieleen jos on luotaisi. Eli kelkahan se ratkaisi varsin nopeasti, pimeässä sitä jouduttiin kutsumaan, eli se on +1 kohtuullinen. Ja kaavake laskee plussat ja miinukset yhteen. Mistään ei tullut miinuksia Milolle, pelkkää plussia jäi 171 pistettä, ainutkertainen